Kyllä jumalauta tommosella pääsee aika lujaa. Ei uskois, kyllä. Suosittelen kaikille lämpimästi. No, oliko kivaa? Oli. Pelottaako? No ei enää. Okei, nyt lähdetään töihin. Arvovaltaisen ja runsaslukuinen härveli yleisö teitä tervehdään. Tällä kertaa härveli saapui tänne luonnonkauniiseen Espoon Serenaan, jossa meillä on tällä kertaa Polariksen järjestämä mönkiä esittelytapahtuma. Minulla on tässä vieressä kaveri, joka tietää tapahtuman suunnan ja mitä täällä oikein tehdään. Esitteletkö itsesi katsojilla? Jyrki Tikkanen ja Brand Polaris Oy. Me tultiin tänne katsomaan erityisesti tämmöistä pientä erikoisuutta, eli siis perhemönkiä, mutta kerro vähän mönkijöiden tilanteesta Suomessa muuten. Myydäänkö mönkijöitä ja käyttääkö niitä paljon? No, mönkien harrastus ja mönkien käyttö on yleistynyt Suomessa vuodesta 2000 lähtien lähes kymmenkertaiseksi ja myyntiluvut on noin 5500 kappaleen per vuosivauhtia. Elikkä mönkijöitä myydään ja niitä käytetään vissiin vähän muuallakin kuin vaan tällaisessa harrastustoiminnassa. Niillä on ihan työjuhta ominaisuus. Joo, kyllähän semmoinen niin kuin räppäilyharrastus on aika pieni tässä mönkijä touhussa, että pääasiallisesti käyttö on mökeillä ja tuommoisessa puolihyötykäytössä, ammattikäytössä. Elikkä runsas lukuisia käyttötarkoituksia esimerkiksi noin niin kuin maastokulkuneuvona, että ei ole ihan niin kuin yhtä rajoitteinen kuin tämmöinen painava auto. No joo, kyllähän ominaisuudet riittää aika vaikeinkin maastoon ja halutaan päästä erilaisiin marjapaikoille, kalapaikoille, metsästyspaikoille ja sieltä ne löytyy ne mahdollisuudet. Ja hyvin vaikeissa olosuhteissa ja maastoissa nämä vehkeet selkeästi liikkuu. Me käytiin tuossa katsomassa jo tämmöinen pieni demo-esitys, missä kerroit, mihinkä tarkoituksiin näitä käytetään. Ja päällimmäisenä tuli mieleen, että minkä takia perhemönkiä oli tämmöinen termi, mitä käytettiin. Onko se nimenomaan se, että sen saa koko lapsikatraan mukaan vaimo ja kaikki on tyytyväisiä ja mukavasti päästään liikkuun luonnossa? No joo, kyllähän nyt kun nämä yleistyy, nämä rinnakkaistuttavat laitteet ja siellä on mahdollisuus ottaa kaveri mukaan, äiti, isä, isovanhempia, lapsia. Ja tämä on se juttu, että pystyy lähteä yhdessä tutkimaan vähän maisemia. Aivan, eli jälleen kerran tuodaan isommalle yleisölle tämmöinen mönkiä elämys mahdolliseksi. Kyllä, näin on. Mites Polaris merkkinä? Te olette vissiin ihan maailman johtavaa luokkaa myynneissä ja lukumäärässä. Polaris on ensinnäkin tunnettu ensin moottorikelkoista ja on vuonna 1986 ruvennut valmistamaan mönkijöitä ja sen jälkeen on menty aika haipakkaa. Ensin näillä ihan perusmönkijöillä ja nyt nämä rinnakkaistuttavat on tullut kovasti markkinoille ja maailman markkinajohtaja tällä hetkellä. Mites toi kehitys Suomessa tuosta vuosituhannen alusta, niin onko tämmöinen mönkijä trendi päässyt tavallaan päälle vai onko se ihan ollut tasasta se myynti koko ajan vai onko se jotain muutoksia tapahtunut? No jos puhutaan ennen vuotta 2000, niin Suomessa oli about, voi sanoa 10 000 mönkiä myytynä ja käytössä, niin tällä hetkellä lähennellään 85 000 kappaletta, että siinä on huima muutos tapahtunut. Ja kuinka paljon näistä on niin sanotusti työkäytössä maatiloilla tai muuten, onko harrastus vai työkäytössä enemmän? No, meillä on tutkimuksia tehty tässä ihan yliopistotasolla ja sieltä löytyy tieto, että 60-70% käyttää peräkärryä, lumilevyjä ja ihan niin hyöty lisävarusteita näissä, että tuommoinen puhdas harrastus ajelu vaan maastossa, niin se on aika pieni, puhutaan alle 5% osuudesta. Elikkä tämmöinen harrastustoiminta sitten niin on kuitenkin ehkä kasvava ala, koska nyt puhuttiin siitä, että 15-vuotiaana pääsee jo ajamaan tällaista peruskäyttöä tarkoitettua mönkiä ja sillä on muitakin käyttötarkoituksia ehkä niin kuin näin perhekäytössäkin ihan. No sitten tulee esiin tietenkin moottoriurheilu, että suunnistuskilpailut ja tämmöiset rallitapahtumat, jäärata-ajot ja nämä puolet, että sieltä löytyy se harrastuspuoli sitten.
ja Tommi Mäkisen tämmöinen mönkiä elämysajokkeja tuossa ja katseltiin ja päästikin testailemaan, että sekin oli aika haipakkaa menoa. Onko tämmöinen mönkiä niin kuin nimenomaan elämyskäytössä vahva laite? No kyllähän niin kuin Suomessa varsinkin ulkomaalaiset turistit haluaa tulla paljon jamaan moottorikelkoilla, mutta nyt kun mennään näihin niin sanotusti, mitä Tommi Mäkisellä on, niin sillä tulee se rallielämys mukaan, niin se tuo sitä uutta ulottuvuutta siihen juttuun. Aivan, ja tietysti Tommi Mäkisen kaltainen ralliveteraani tämmöisiin laitteisiin luottaa, niin eihän se täysin perätöntä voi se luotto olla. No kyllä me aika ylpeitä siitä ollaan. Aivan. Hei, me lähdetään ihan testaamaan käytännössä näitä laitteita, päästään katsoa vähän sitä perhemönkiä, se on tuolla vähän kauempana radalla, mutta kiitoksia teille ajasta ja kiitos, että päästiin mun TVn kanssa tekemään tätä juttua. Me lähdetään katsomaan tätä perhemönkiä vähän lähempää. Älveli saapui tänne paikoille katsomaan tätä perhemönkiä nimellä tituleerattua Rangeria. Mä oon tässä vieressä Freddy, sä luvaudut kertoa meille vähän laitteen teknisistä ominaisuuksista. Kerro nyt, minkä takia tää on nimenomaan perhemönkiä. Pekkää siitä, että pystyy ottaa koko perheen mukaan ja kaverit kanssa. Siellä mahtuu 6 kappaa mukaan. 6 kappaletta henkilöitä mukaan. Mä tuossa puhuttiin poikien kanssa ennen kuin kamerat otettiin esiin, että tässä on ollut 8 päällä kerralla ja ihan hyvin jakso. Pitää paikkansa. Eli jos me nyt katsotaan semmoisena, niin kuin, mitä sä perheen kanssa teet yleensä, kun sä lähdet jonnekin rundille tuolla maaseudulla, niin onko sitä niin kuin nimenomaan tulevaisuutta tämmöinen, että harrastaa jotain drive-by sienestämistä tai marjastamista, vai onko se lähinnä se, että ei tarvitse jättää lapsia sitten metsätöiden ulkopuolelle niin kuin vanhan aikana? Nimenomaan se just, että otetaan koko perheen mukaan, ajetaanko ohi, poimitaan marjoja lennossa siellä, sieniä, mikä ikinä teet, niin mamma ei tarvi hyppää kyydistä ulos, että pappa ajaa ja muksut ja perhe kerää. Aivan. Näin vissiin nyt kuitenkaan niin kuin silleen käyttötarkoituksensa nähden on hirveän kalliita ylläpitää ja ajokustannukset on vissiin paljon halvempia kuin maastoauto esimerkiksi. Niin, no meidän laitteet, niin polttoainekulutus on hyvin, hyvin matala ja sitten just nyt puhuttiin, että jos otetaan traktorimalliin, niin sen vakuutus on 48 euroa vuodessa, niin jos vertaa johonkin moottoripyörään tai vastaava. Eli siis paljon halvempaa kuin ajatellaan jotain lantikkaa tai jotain muuta. Kyllä. Nimenomaan, eli siis kustannustehokasta. Mitä sitten hinnan puolesta, jos ajattelee tämmöiseen yhtä suorituskykyiseen esimerkiksi maatilalla, niin onko tämä nyt sitten niin kuin perheauton suorituskyky paljon halvemmassa paketissa? Pas. Joo. Mitä sä kuvailisit silleen, että jos ajatellaan, että sulla on niinku semmoinen Range Rover tai joku vastaava, niin saako tää samanlaisen hyödyn niinku maatilan käytössä esimerkiksi? Kyllähän sä hyödyt tästä enemmän, että tässä on kuitenkin niinku, tässä on helpompi nousta kyytiin, nousta pois, sulla just se traktorin mahdollisuus, rekisteröinti, sen kanssa voi verovähennyskelpoinen ynnä muu. Okei. Okay. Hei, nyt mennään siihen sun omaan alaan, eli tähän tekniseen puoleen. Jos me katsotaan tätä tehopuolta, niin minkälainen laite tämä on tehoiltaan, niin kuin suorituskyvyltä? No, tämä laite on 800 kuutioinen ruiskupeli. Tästä tulee sen 64 heppaa. Pystyy työntämään huipukelillä niin 80 kilsaa tunnissa. Kerros vielä tuosta alustasta, että miten kun perhe tykkää olla kyydissä, niin onko tämä sitten niinku ihan kantokyvyn rajoillakin ihan mukava? On. Siis tässä nyt on, sulla on erillisjousitus edessä ja takana, maastovara on se 28 senttiä, niin sillähän pystyy ajaa periaatteessa missä vaan. Mettä teillä ja turuilla. Mitäs sitä modattavuudesta? Tuosta puhuttiin just, että näihin on saatavilla kaikkia ihmeellisiä katoskoppiratkaisuja, lämpöineen kaikki ne talvellakin pystyy käyttämään. Niin onko tämä tämmöinen ympärivuotinen? Se on nimenomaan ympärivuotinen laite. Et se on ihan, niinku, ihan up yours, mitä sä haluat. Onko se sitten pelkkää katto, ihan riisuttu malli, tuulilasi, vinssi, auralevy, meillä löytyy kaikki. Kaikki lisälaitteet löytyy. Katsotaan vielä tuonne tosiaan toi lavapuoli, niin nyt ajattelin ensimmäisenä, kun mä näet kattelin teidän nettisivuilta tätä tarjontaa, niin tuli mieleen, että tää on niinku semmonen Amerikan malli, että siinä on 17 haulikkoa tuolla takapaksissa ja kaverit sitten sixpackiensä kanssa tuolla eessä, enkä välttämättä puhu vatsalihaksista, mutta onko tää nyt ihan niinku käyttökelpoinen tämmönen rahtitila? Kyllä. Perhekäyttöisessä mönkiässä? No jos sä nyt haluat ne aseet kantain mukaan, niin meillähän löytyy asekotelo telline, mikä saadaan kiinnitetty tuohon lavalle, saat mikä sixpackia niin paljon kuin lystäät kantaa, niin nehän mahtuu sinne hyvin.
kaverit kyytiin. Suomessa ei saa ampua ajoneuvosta, mutta tässä läheltä saa ampua. Niin. Aivan. Vielä jos ajatellaan tämmöistä, niin nimenomaan, kun mietin, mikä tämä on tämä perhekeskeisyys. Sä puhut koko ajan hyötykäytöstä, että tämä on monipuolinen laite, tai helposti modattavissa. Tuolla on monta käytötarkoitusta, että lapset pystyy ajamaan heti 15-vuotiaana, kun tämä traktorityylinen laite, ja siksi rekisteröitynyt, ja halpa käyttää, halpa hankkia ja halpa ylläpitää. Niin onko se vielä joku semmoinen maaginen ominaisuus, että minkä takia tämä on nimenomaan nyt perhekäyttöön loistava? Mä halutaan nimenomaan tietää, että minkä takia mä uhraan nyt mun kallisarvoisen perheeni kohta tonne. Lähdetään rundaamaan tuolla. Sä pystyy yhdistämään hauskuus ja hyötyyn, niin sehän on se numero yksi juttu. Se on nimenomaan sitä. Me yhdistetään kohta hauskuus ja hyöty. Kiitos Freddy. Me katsotaan, kuinka perhe mönkiä tää on mönkiäksi. No niin, eli seuraavaksi me lähdetään testaamaan Ranger-perhe mönkiän kykyä tuolla maastossa ja mikä olisikaan parempi tapa testata, kun ottaa ihan oikea perhe mukaan. Tai nyt ihan oikea, mutta koska meillä ei ollut varaa vuokrata ihan oikeita törmäystestinukkeja, me otettiin tuommoinen budjettiratkaisu, paskan tuottaja henkilökohtainen kokoelma avattiin, ja sieltä otettiin 3 sopivan kokoista kaveria mukaan. Sain esitellä perheeni, äiti, vaimoni, Liisa Marjatta, Timo Severi, sitten takapenkillä kaksoispojat, Matti, Seppo, Luukas, Antero, ilman väliviivoja. Katsotaan, miten kaverit pysyy mukana kyydissä ja nauttivatko he matkasta. Astukaa sisään perhe mönkiä. No niin, nyt ajetaan. Täytyy sanoa heti ensin vaikutelma tästä vehkeestä siitä huomatta, että toi vaihde ei mennyt oikein silmään, niin vehje liikkuu hyvin. Nyt katsotaan tosiaan mönkimisosuutta. Jokainenhan meistä on joskus elämäntaipaleensa alussa mönkinyt. Ja harvemmin yhtä, mitä se nyt sanois, erikoisissa olosuhteissa kuin me kohta. Freddy tuossa meitä valisti noista erinäistä seikoista, että mikä tästä mönkiästä tekee niin monikäyttöiseen ja mukavan ajaa. Ja sitä tää tosiaan on. Niin kuin näkyy. Mihin tää jää kiinni tässä? Näin. Kiitos. Melkein pääsi 15 metriä. Noniin. Vääntöä riittää. Ja oksia tulee naamalle. Perhe. Onko perhe vielä mukana? Timo, Juha, Kusti, Antero ja Mirka, Timo, Paavali. Yritetään tämmönen pieni rapakko tässä näin. Mentiin vähän mettä. Tämmöisissä niinku kallistuskulmissa ja tämmöisessä maastossa, missä tosiaan pito on, sitä ei voi sanoa, mutta kun puhutaan näin pienistä marginaaleista, niin sitä helposti unohtaa, että mihin kulmaan noi renkaat osoittaa, varsinkin kun tässä niinku ollaan aika useasti 3 tai 2 rengasta vaan kerrallaan maassa kiinni, niin tää pohja ja tää nelivetojärjestelmä näissä laitteissa Polariksella on siis aivan jotain tällaiselle maallikolle, niin aivan maagisia. Tulee mieleen vaan näissä ihan niinku järkyttävissä kuralammikoissa liikkuessa, niin vääntö ei tipu. Mä käytän nyt siis matalia kierrokset, vääntöä riittää. Teho liikkuu tämän nelivetosysteemin takia todella hyvin. Tää kahlaa kuin unelma. Tää on siis täyttä nautinta, jos ajattelee niinku, että mä pystyn liikuttaa mun perhettä. Lievästi ylipainosta vaimoa. No lapsilla on jonkinlaisia hormonaalisia ongelmia. Timo Pekka, Juho Kusti Antero, Severi Mikael. Ilman väliviivaa, niin silloin on ollut tommonen pieni aamukankeus nyt päällä tossa 8 tuntia jo, että sitä ollaan vaimonkaan vähän mietitty, että mitä sitä, mut vauhti on hyvä. Tää vastaa kaasuun todella hyvin. Vääntö ei lopu missään vaiheessa. Ja niinku tässä piti ehkä enemmän vielä suitsuttaa kaikkien näiden hyötykäyttöominaisuuksia ja muiden takia, niin voidaan sanoa, että eihän tässä nyt niinku herännyt aika ehkä isoin juttu, mikä tietysti oli niin itsestäänselvyys jo Polariksen laitteissa, että ei sitä nyt tullut mainittua, mutta siis tämä käyttäjäystävällisyys ja helppous. Ja käyttäjävarmuus, valmiina pakasta laite. Kuka tahansa amatööri pystyy ajaa tällä suvereenisti ympäri mettää. Käyn ahon laitaan.
Vaimo ilman paitaa. Arvo sanon näin niinku mönkijä eksperttinä. Voisin sanoa, että kyllä tää perhemönkijä rangeri vei mun sydämeni, että vaikka en auto on omistanutkaan vähän aikaa, niin kyllä tää mun lammasfarmille sopis. Tää perhemönkijä vei täysin mun sydämen, perhe tykkäs. Tää nyt vaimo on vähän tollanen puoli tyhjä, lapset ovat ainakin innostuneita, jopa kiihoittuneita. Antaisin täydet pisteet. En ole mikään mönkijä ekspertti, mutta helvetin mukavaahan täällä oli tuolla metässä mällätä. Härveli jatkaa tästä kohti uusia seikkailuita. Nähdään taas parin viikon päästä. Se on moro.